Mitä sä muistat sun nuoruudesta sitten, kun sun isä todellakin on ehkä mun mielestä Suomen kaikkien aika menestyneen ja kovin urheilija, niin minkälainen niin. Äijä nuoruus oli, mitä se vaikutti siihen? No totta kai ihan se vaikutti niin kuin joka asiassa periaatteessa. Niin sit kun itekin rupesi vähän menestyä jääkiekossa ja näin, niin sit tuli vielä vahvemmin totta kai esille. Et vaikka mä oon Viljami Myllä, niin kyllä mut isän kautta niin kuin ehkä sitten suurempi yleisö tietää. Mutta ei se mua silleen, että kaikki on fine ja näin. Mutta on kaikkea tapahtunut kyllä nuoruudessa. Et tosi railakas niin kuin nuoruus ja elämä ja... Ja isä oli alkoholisti ja itsekin sitten alkoholi soitu siinä sitten myöhemmällä vähän iällä ja näin.